Joni Häppylä, kaveri pääsi ensimmäisen edes 1-0 johtoon. Millainen on illan vastus? No, tosi työtelijäs joukko ainakin, että hyvällä asentella ainakin näytti tulevan eka erä, että tästä vaan toiseen erään sitten parempi. Pelaat tänään ykkösketjussa, millainen koostumus teillä on kasassa siinä? No, ainakin kiekollista taitoa pitäisi olla tuossa kentässä, että nyt pitäisi vaan saada tulosta enemmän, että kiekko on maaliin vaan. Ei ole viime ottelussa tullut pisteitä pelitoille. Mitä tehdään tänään paremmin, jotta palautetaan pelit voittokantaa? No, duunin kautta. Ei siinä mitään muuta, että nöyrästi vaan jaksetaan laukoon maaliin kohti ja rakennetaan sitä kautta paikkaa ja kyllä ne sieltä tulee. Tsemppiä toiseen erään. Kiitos.